Joo. I guess you can 80 karva kantilla. Joo. Kyllä. Pieniä alueita. Joo. Niin. 10 sentin kaistalle maksimissaan. I mean, I would usually use it when I dry the car. You just put it on the drying towel. No kun sitä kuuluu. Mä ajattelin, että se liittyy siihen ahoon. Klausulussa on se. Niin, joo, sellaista. Tässä oli hieno Amerikassa, se on Parikymppiä maksaa. niin tässä on rikopea jännissä. Mulla on P7. Tätä on se uudella. Tämä ensimmäinen batterisarja, kun meni loppuun, mä vaihan ne, mitkä siinä mukana tuli. Joo. Ja se on lähdössä vuoden tammikuussa. Jumalauta tyhjeni, kato kesäaikaa batterit. Can you open the hood? Siinähän kato se täysteho. Niin on. Sitten se 30 pintaa. Sitten on se vielä kerran, niin tulee joku 130. Oh, you have to open it that way, right? Mulla on silleen vaan, että se täysteho, sit kun painaa, niin It's okay. Yeah. Ja sitten seuraava natsaus on. Sitten kun sä sammutat, niin se palaa aivan helkatin kirkkaan. Heitte se sammuu. Niin joo, aivan. Joo. Mulla on käynyt sitä niin, että Okay. se on jäänyt sille 30 sitten vahingossa. Sitten seuraavan kerran tarvinnut Patterit tyhjät, joo. Mä oon aina sitten katsonut, palaako tää palaa. Joo. Tullut vaan sellainen kopia siitä. Koko ajan pattereita vaan. Töihin me saatiin silloin justiinsa tuossa joulun aikaan, kun oli niitä liittoja ja sitä juttuja, niin saatiin sellaiset meidän pomohommassa kaikille sellaiset. Mullakin se on silleen työkaluliivistä, niin sille, mikä olisi oma hihna ja sitten ne lenkit, niin se on sellaisessa lenkissä kiinni, että jos se taskusta tippuu johonkin, Joo, niin se ei on tipu naru. kaivoa eikä saimaassa eikä mikä se on narun jatkona silleen, että varmasti ei häviä sinne. Mutta kun meillä just kanssa kiellettiin työkaluliivien käyttö. Ei saa pitää. Vyötärön alapuolella se olla taskuja. Tuli uudet työvaatteet, niin julppia. Ai jaa. No meillä on Ettei semmoinen... vaan pääse tulla tuotteeseen putoamaan. Ai jaa, joo. Meillä on silleen, että tämä on semmoinen ihan vetskari, se on niinku takki, paitsi ei siinä edes hihoja ole. Siinä on etupuolella taskut, sit siinä on näin silleen. Uusi. No, meillä on haalarin housuja, jotka on tosi hyvä. Joo, Tykkää niin itse varmaan. niistä. Nyt tuli pelkät housut ja takki. Kaikessa on muuta pop. Oho. Ei mitään, ei kato. Joo. Ja meidänkin Tosi oltava viheliä. kaiken näköisiä. Nuo elintarvikemääräykset on niin tarkkoja nykyään. Niin joo. Joo, eli tuolla vaneritehtaassa ei ole niin nuukaa, mutta siinä vähän jotain tippuu silleen, kun nyt ei mitään ihan. Mutta on joskus käynyt silleen, että kun on ollut niin esimerkiksi puristimelta on mennyt tippunut joku prikka tai joku muu tällainen, mennyt sinne vanerin väliin. Joo. Ja se kun on painunut kuumapuristuksessa, painunut sinne levyyn hiomakoneeseen, kun se on vetässä, niin se on hiomakoneessa kipinät. Ja no nyt niissä on kyllä silleen ne kipinen ilmatimet ja sammutusjärjestelmät, että ei pääse silleen syttymään, mutta joskus on aina tosiaan silleen, että on kunnon pölyräjähdyskin tullut. Se ei tarvitse kuin yhden kipinen. Mikä on sammuttu? On sellainen haifokin. Minkälainen sammutussysteemi se on? Se on toi... Onko vesivaihe? On vesi. Joo. Oikein hienona sumuna. Joo. On haifokki, joo. Pairaslaikohan siinä lukee siinä itse ilmasimessa, siinä oranssi ilmasin, ja se laskee, jos kipinöitä menee siitä putkesta niin ohite, niin joo. Se pistää siinä on varmaan valokuitu sitten. Joo, usein. Joo. Onko valokaarikoa edelleen tuon? Pakkaa se olla. Niin. Pölyräjähdyksiä muutenkin sattuu, vaikka ei haluaisikaan. Niin. Joo. Ja viime talvena oli hitompaa pölyräjähdys kakkosella. Sitä ei tajua yhtään, että mistä se sitten, miten se on mahdollista. Mentiin aamulla niin töihin, ja mekin oli just kirjaamassa itseäni silleen töihin sisään, kuului jumalaton kajaus. Joku paloluukku. Samanaikaisesti me haastoin, että meidän sostiloihin tulee savuhajua jostain, meni ulos katsoa, että ei jumalata kakkosen pölyhailemassa, hirmu tulet oli. Ja sitten hetken päästä ne sammui silleen, mutta just näin ne kunnon lieskat oikein silleen. Yksi kaveri oli ihan vieressä kävely, se oli ihan tukka palata, mutta melkein oli niin se oli koko päivän ihan silleen, niin säikähti totta kai, kun se pamahti ja hirmu liekit löi sinne. Niin, ei niin syytä siellä löytyä, mikä se aiheutti sitten. Se jäi ihan arvotukseksi tosi. Mutta se, että oli siinä sitten homma jumalata uusi pölyasema. Onneksi oli
yksi ajan takana jemmassa sellainen, että ne saivat sen laitettua ja sitten alkuun niin pölyt ohjattua niin muutokauppaa Joo, se oli käynyt voimalaitoksen molemmat pölysiilot siellä räjähti. Kaikki ne paineenpoistoressut, niin ei muuta kuin iltasella sitten kaverin kanssa viriteltiin uusia piviässä siellä kurotteja korissa. Vitsi se on aina ikäviä tommoset se aina työllistää sitten. Justiin jotakin jauhemaisia tuotteita on. Se on tossa kaveri on veljensä kanssa Töysän korppuun tehdä. Siellä paljon viikonloppuhuoltoja sitten ja väki oli kerran mukana. Jotakin jauhonsiirtolinjaa siellä kokeiltiin. Kauhia rätinä ja pauke. Kuului se iso rosterisäiliö. Niin, vaikka se kyllä nyt oli joka puolta mahdollisuuspatteja meni, niin siitä huolimatta vielä kipinää iski. Hirvitti itteen. Kuva kummilla vedetään.